Tässä nyt ajellaan Lahteen päin. Kerrohan nyt, Mika. Mitä? Lahteen matkalla ja hyvä fiilis. Musiikki soi. On tullut hyvät viimeistelyt ja saatu kaikki menee ihan nappiin ja kunto on rapsakka, kuiva, niin kuin pitääkin olla ja näillä mennään, ei muuta voida. Nyt illalla vielä, tänään on tiedossa, tietysti kun hotelliin mennään, niin kirjoitetaan sinne. 7:00 on punnitus, kilpailijakokous. Sen jälkeen jatketaan kevyttä tankkausta, käydään syömässä jotain hyvää ruokaa. Positellaan vielä viimeisetkin nesteet pois ja seuraavana päivänä sitten mennään tänne kisoihin. Alkukilpailut on kello 15 ja anteeksi kello 10 ja finaali kello 15. Tänne keskittyy näköjään ajamiseen samaan aikaan. Menee sanoissa sekaisin. Onko Pemari kuski mennä niin kovasti ohi? Mutta me jatketaan tässä raportointia on the road. Tää on tällainen on the road raportti. Kuten hymystä näkee, niin kaikki on hyviä ja tsemppiä ja kisaväriä on pinnassa, niin kuin näkyy, niin tummaa ihoa puskee. Ei mitään, pidetään lippu korkealla. Yeah.